Today I do my day one, eli my day. Mun tyttöystävä lupasi ostaa mulle semmosen jääkylpyaameen, jos mä jaksan viikon putkeen käydä tommosissa aamukylmäsuihkuissa. Muuten se ei usko, että mä käyttäisin sitä ja se veisi vaan tilaa täällä, niin mietin, että samahan näistä olisi suoraan tehdä jotkut my dayt. Niin tässä ne on, nauttikaa.